saat laittaa mun syntiin tuonne jonaan. Näin. Valehtelematta, niin minä kun olin siellä Porneon viitakossa, niin sieltä niin taivaalla semmonen helvetinmonen pölläys sattui ja yhtäkkiä niin tämmönen enkeliraato läjähti siihen minun eteen ja eihän minä ihmettä, että mikä helvetti se oli ja ajattelin, että minäpä vien sen sinne pesäkoulua, missä Tartsani asuu naapurissa ja että saatana usko, kun valehtelematta, niin kyllä Tartsani Janella kävi katteeksi, kun minä ruukasin siellä Janen tykönä kanssa käydä tämmösiä sukkanauhoja sillä aina laittamassa, kun Tartsani ei ollut kotona. Ja oli vähällä joutua semmoisen paikallisen afrikkalaisen Atria listoille, kun se Tartsani kuuli, että mutta sitten mulla olikin tämmönen oma enkeli, niin mehän mentiin naimisiin ja ollaan oltu siitä asti niinku ystäviä ja vaikka tämäkin on naimisissa, mutta onko tää viitakossa niin vitun väliä? Kyllä se on niinku apinanahin joskus onnistaa. Onnistas vaan meidän poliitikoillakin, kun nekin on semmosia apinoita. Tämmönen vitsi tuli vaan tähän mieleen. Mukavan näköisiä nämä tämmöset naisihmiset, kun tämmöisissä sukissa täällä. Joo, väestäpä niin minä pääsen pois tästä, niin tää lähti ja Tartsania moikkaa ja kertomaan, mitä tää tuli tehty.